Jumalan armoa ja rauhaa sinulle haluan, ystävä, toivottaa. Ja kun alun alkaen soiteltiin, niin kysyin, että mikä on puheen pituus, niin minulle sanottiin, että semmoinen parikymmentä minuuttia, puoli tuntia. Ja nyt se on sitten pitempi. Kierrätetään, mutta rukoillaan ensin. Jumala, kiitos siitä, että me olemme tällä porukalla tänään täällä mukana. Mä rukoilen, Jumala, laske Pyhän Henkesi voimallinen läsnäolo kirkastamaan meille Jeesusta tänä iltana. Iltapäivänä tai aamupäivänä jo. Herra, niin, että saadaan olla taivaallisen sateen alla. Me tarvitsemme tänä päivänä, Jumala, sinun antamaasi taivaallista sadetta. Aika pimenee, mutta pidä meistä jokaisesta huoli, niin että me saamme kulkea, Jeesus, sinun viitoittamasi tietä. Siunaa meidän päivämme, Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, mä oon Jorma Rämö ja vaimoni Maija Rämö tässä pöydässä. Ja me ollaan oltu naimisissa pienen ikämme, että siis tosi kauan, mä muistakaan kuinka. 57 vuotta. Niin, 57 vuotta. Me ollaan oltu maanviljelijöitä, ollaan oltu sikopaimenia ja sitten pojat perusti semmoisen maanrakennusfirman ja sitten Maija on vieläkin työelämässä ja sen eläkeikä on 83 vuotta. Se ei pääse vielä eläkkeelle pitkään aikaa. Pojat aina sanoo, että mitä ne sanookaan? Ei ruveta. Niin, että mennään tälläin. Mutta me olemme Jumalan sanan kanssa tekemisissä ja teemana on hengen hedelmä. Tämähän on niin laaja alue, että tähän kattaa koko Raamatun, että meidän pitäisi kantaa hedelmää. Ja otan siihen Galattalaiskirjeen alussa, missä tämä ilmenee. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Tässä on mahtavat eväät. Ja ennen kuin tähän päästään, meidän täytyy tietysti olla, että me olemme uskossa. Että me olemme ottaneet Jeesuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana ja saaneet todella kohdata Jeesuksen. Koska eihän me muuten voida kantaa hengen hedelmää, jos ei me olla hänen omansa. Ja otan täältä Johanneksen evankeliumista vielä semmoisen pätkän. Täällä sanotaan näin Johanneksen evankeliumin 13. luku, jakeista 34 eteenpäin. Uuden käskyn minä annan teille. Jos te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastaisitte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Simon Pietari sanoi hänelle, Herra, mihin sinä menet? Jeesus vastasi hänelle, minne minä menen, sinne sinä et voi nyt seurata. Mutta vastedes olet seuraava. Pietari sanoi hänelle, Herra, miksi en nyt voi seurata sinua? Henkeni minä annan sinun edestäsi. Jeesus vastasi, sinäkö annat henkesi minun edestäni? Totisesti, totisesti minä sanon sinulle. Ei laula kukko ennen kuin sinä minut kolmasti kiellät. Ja kun ihmiset monta kertaa, kun me ajattelemme, että me olemme tulleet uskoon, niin se usko takaa meille taivaspaikan. Me olemme siirtyneet kuolemasta elämään, mutta sitten on se toinen asia, että meillä on se vanha minä. Ei se muutu siinä uskoon tulossa yhtään mihinkään. Silloin alkaa se
Jumalan koulutus meidän elämässämme, että me kantaisimme hengen hedelmää. Ja tässä on se ongelma, seurakunnissa on paljon riitoja, pienissä porukoissa on paljon riitoja. Ja se johtuu siitä, että Jumala ei ole jotenkin päässyt meitä riisumaan siitä omasta minästä. Tämä on mahtava, niin kuin se eräs kaveri sanoi, että minä olen rukoillut nöyryyttä, ja nyt minulla on niin paljon nöyryyttä, että minä olen ylpeä siitä nöyryydestä. Se kääntyy vaan toiselle puolelle se homma. Mutta mennään eteenpäin Luukkaan evankeliumiin ja sen 22. luku ja 54 jakeesta eteenpäin. Niin he ottivat hänet kiinni, kuljettivat pois ja veivät hänet ylimmäisen papin taloon, ja Pietari seurasi taempana. Ja he virittivät valkean keskelle esipihaa, asettuivat yhdessä istumaan, ja Pietari istui heidän joukkoonsa. Niin eräs palvelijatar nähdessään hänen istuvan tulen ääressä, katseli häntä kiinteästi ja sanoi, tämäkin oli hänen kanssaan. Mutta hän kielsi sanoen, nainen, en tunne häntä. Ja hetkisen perästä näki hän toinen eräs mies ja sanoi, sinäkin olet yksi heistä. Mutta Pietari sanoi, mies, en ole. Ja noin yhden hetken kuluttua vaikutti vielä toisen sanoen, totisesti tämä on myös hänen kanssaan, sillä onhan hän galilealainen. Mutta Pietari sanoi, en ymmärrä, mies, mitä sanot. Ja samassa hänen vielä puhuessaan lauloi kukko. Ja Herra kääntyi ja katsoi Pietarin, ja Pietari muisti Herran sanat. Kuinka hän oli hänelle sanonut, ennen kuin kukko, tänään laulaa sinä kolmasti minut kiellät. Ja hän meni ulos ja itki katkerasti. Pietari oli tulinen mies. Ja niin kuin me tässä luemme, niin Jumala tai Jeesus joutui hänet nöyryyttämään. Ja tämän jälkeen Pietarin tie muuttui erilaiseksi. Jokaisen meidän elämä muuttuu erilaiseksi. Vuonna 1995 me Kalvolassa järjestettiin iso missio, mikä oli täällä Tampereella. Kalevi Lehtinen oli täällä puhumassa Pirkkohallissa ja Kalvolan kirkossa ei ollut puhumassa, kun hänen vaimonsa sairasti syöpää. Meitä oli 70 vapaaehtoista ja mä olin yksi niistä. Ja yksi seurakunnan työntekijä sanoi mulle, että hän ei halua olla mun kanssa missään tekemisissä tämmöisissä yhteisissä asioissa. Ja ystävät, hän oli aivan oikeassa. Jälkeenpäin on helppo peilata, miten minä käyttäydyin. Mutta silloin, kun Jumala tarttuu meidän elämään, hän vie meidät erämaahan kasvattamaan meitä niin, että meistä huokuisi sitä hengen hedelmää. Se on prosessi. Mennään eteenpäin. Niin, Raamattu sanoo vielä, ennen kuin mennään eteenpäin, että kaikki viha ja katkeruus olkoon kaukana teistä. Mä olin kerran puhumassa tuolla yhdessä paikassa, ja sieltä tulee rukouspalveluun eräs henkilö, ja kertoo storinsa, ja hän oli täynnä vihaa ja katkeruutta. Hän oli niin täynnä sitä. Elämässä oli tapahtunut asioita, mutta hän ei ollut valmis luopumaan siitä, vaan hänellä oli oikeus. Monet ihmiset elävät vihasta ja katkeruudesta. Se on heidän elämänsä. He saa siitä voimansa. Mutta silloin kun Raamattu sanoo, kaikki viha ja katkeruus olkoon kaukana teistä, Jumala antaa aina voiman siihen, että meidän ei tarvitse kantaa vihaa eikä katkeruutta. Meidän uskonelämän kasvu, sanotaan näin, että kasvun este on monta kertaa viha ja katkeruus. Ja se on todella useissa tapauksissa. Me olemme kokeneet mitä monenlaisia asioita, vääriä, syytöksiä, väärinkäytöksiä ja monessa. Ja varsinkin perinnön jaot on semmoinen, että vaikka summat ei ole isoja, niin siitä jää
poikki menee yhteydet sukulaisten kesken. Tämä on aika yleistä. Mutta meidän ei pidä mennä näihin vihollisen ansoihin. Menemme eteenpäin. Otetaan tuolta Mooseksen kirjasta. Mooseksen kirjasta. Toinen Mooseksen kirja, toinen luku, 11. jakeesta eteenpäin. Ja tapahtui niihin aikoihin, kun Mooses oli kasvanut suureksi, että hän meni veljeensä luo ja näki heidän raskaan työnsä ja näki egyptiläisten miehen lyövän hebrealaista miestä, erästä hänen veljistään. Silloin hän katseli ympärillensä joka taholla ja kun hän näki, ettei ketään ollut läheisyydessä, löi hän egyptiläisen kuoliaaksi ja kätki hänet hiekkaan. Ja hän meni toisena päivänä ulos ja näki kaksi hebrealaista miestä tappelemassa keskenään. Ja hän sanoi syylliselle, miksi lyöt toveriasi? Tämä vastasi, kuka on asettanut sinut meidän päämieheksemme, tuomariksemme? Aiotko tappaa minutkin niin kuin tapoit egyptiläisen? Silloin Mooses peljästyi ja ajatteli, se on siis tullut ilmi. Ja niin Mooses lähti pakomatkalle ja luvussa 3 sanotaan, että Mooses kaitsi appensa Jetron Midianin papin lampaita, ja kun hän kerran ajoi lampaita erämaan tuolle puolelle, hän tuli Jumalan vuoden Horebin juurille. Siis 40 vuodeksi Jumala pisti Mooseksen kaitsemaan Jetron Midianin papin lampaita ja vei Mooseksen sellaiseen kouluun, että hänestä tuli käyttökelpoinen Jumalan työhön. 40 vuotta. Ja Jumala salli sen hänelle, koska se oli välttämätön Moosekselle. Ja täällä sanotaan, silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappurapensasta. Ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä. Miksi ei pensas pala poroksi? Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän Jumala hänelle pensaasta ja sanoi, Mooses, Mooses. Hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Ja hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala, Jaakobin Jumala. Ja Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa. Ja näin Mooses sai tehtävän Jumalalta, tuo minun kansani pois Egyptin orjuudesta. Ja ajatelkaa, Mooses oli 80-vuotias. Ja Jumala ei sanonut, että jos pysyt terveenä, jos et kuole, vaan Jumala sanoi, tuo minun kansani pois Egyptin orjuudesta. Nyt on nimittäin niin, että Jumala pitää meistä huolen. Jumala jopa vastaa meidän terveydestämme. Jumala on parantanut minultakin monia sellaisia sairauksia, mikä ei lääketiede pysty parantamaan. Ja meillä jokaisella, tai aika jokaisella on. Jos tämä olisi vielä vapaampi tilaisuus, niin mä pyytäisin, että tuu todistaan pari juttua. Nimittäin jäi mieleeni silloin vuosien takaa, kuinka Jumala kosketti sua parantavasti Hämeenlinnassa. Meillä on tämmöisiä tapauksia, mutta mennään eteenpäin. Mennään Matteus 19. Matteus 19.
Kun se täältä löytyy, niin sitten mennään. Täällä sanotaan näin, Matteus 12 ja jaet 33-35. Joko tehkää puu hyväksi ja sen hedelmät hyväksi, tai tehkää puu huonoksi ja hedelmä huonoksi, sillä hedelmistään puu tunnetaan. Te kyykärmeiden sikiöt, kuinka te saatatte hyvää puhua, kun itse olette pahoja? Sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Hyvä ihminen tuo hyvän runsauden esille hyvää, ja paha ihminen tuo pahan runsaudesta esille pahaa. Siis meillä on kaksi vaihtoehtoa. Joko me tuomme hyvää tai pahaa. Siis tuomme hengen hedelmää, se pitäisi olla niin kuin tavoite tässä asiassa. Mutta Jeremialle, kun tuli käsky, niin Jumala kysyi Jeremialta, mitä sinä näet? Jeremia sanoi, minä näen mantelipuun oksan. Sinä näet oikein, minä valvon sanani toteuttaakseni sen. Jumalan sana on se auktoriteetti, mikä tänä päivänä tehdään tyhjäksi. Ja ainoastaan sen sanan kautta meillä on elämä. Ainoastaan sen sanan kautta me voimme kasvaa. Niin kuin siellä Roomalaiskirje 12 ja 1 sanotaan, antakaa itsenne eläväksi uhriksi Jumalalle. Tämä on tärkeä asia, että meillä on koko sydämestämme, me annamme elämän Jumalalle. Ja jae 2, älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan. Nyt me olemme siinä tilanteessa. Nyt me olemme siinä tilanteessa, että meiltä kysytään, että olimmepa missä tahansa, niin me tulemme ratkaisujen eteen ja paikalle. Ja meiltä kysytään, että olemmeko me uskollisia Jumalan sanalle. Mä oon seurannut paljon näitä taisteluita, mitä tässä nyt käydään Jumalan sanan puolesta. Mutta se on aika yllättävää, että ei vedota Raamattuun missään vaiheessa siellä puolella, missä lipsuu. Ei missään, vaan sanotaan, että me tiedämme tänä päivänä enemmän. Ja sitten, kun kaikki selitykset on selitetty, sitten sanotaan, suurin niistä on rakkaus. Mutta jos meillä on rakkaus totuuteen, rakkaus Jumalan sanaan, rakkaus Jeesukseen, niin meidän on helppo tehdä valintoja. Mutta kun ajatellaan sitä, että mä olin itse Kalvolan seurakunnassa, olin loppujen lopuksi kirkkovaltuuston puheenjohtajana, kuntaliitoksen myötä sitten loppu sepesti ja sitten ison seurakuntayhtymän neuvostossa olin, niin siitä alkoi tavallaan alamäki, että me mentiin valtavan suuriin yksiköihin. Ja siinä häviää se yhteisöllisyys. Mutta silloin, kun me ollaan pienemmissä joukoissa, niin me koemme sitä yhteyttä aivan eri tavalla. Aivan eri tavalla. Ja sitten, kun on vielä ruokailu ja mahdollisesti kahvi, niin siellä luodaan ne sosiaaliset suhteet. Ja ne on tärkeitä, että me opimme tuntemaan. Jos me tulemme kirkkoon ja me lähdemme sieltä, me emme tapaa ketään ihmistä. Vaan tulemme ja lähdemme. Ja tämä on ongelma. Meidän täytyy tulla toisiamme lähelle, meidän täytyy verkostoitua sillä tavalla, että elämme todella pahassa ajassa. Me tehdään Intian työtä, me ollaan siellä 4 kertaa käyty ja nähdään, että mitä tekee se, kun ulkopuolinen paine ja vaino on seurakunnan keskellä. Silloin se yhdistää seurakunnan, koska seurakunta tulee niin tiiviiksi. Mutta kun me ollaan länsimaissa, niin me saadaan vähän elää kuin pellossa siinä mielessä, että
että meillä on paljon muuta. Meillä on paljon muuta. Mutta niin kuin se iranilainen nainen sanoi, että mitä se väliä, jos minä olen 50 vuotta vankilassa, mutta minulla on iankaikkinen elämä. Mä ajattelin, että kyllä uskon elämä on kohdallaan. Mutta Iranin seurakunta on maailman suurin kasvava seurakunta tällä hetkellä. Eikä siellä ole kirkkoja, kun se yksi se on museona. Olen sitäkin seurannut jonkin verran. Mutta menen tuon Jumalan sanaan, koska edelleen sanon sen, että ei voi tuottaa hengen hedelmää, jos emme me lue Jumalan sanaa ja jotenkin sisäistä sitä. Kun me voimme pitää minkälaisen esitelmän vaan hengen hedelmistä, mutta ellei Jumala meitä pääse kouluttamaan, niin hengen hedelmää me emme itse tuota. Ei me pysty siihen, en ainakaan minä. Kun mä koitin ruveta itteeni parantelemaan, niin musta tuli vaan vihainen. Ja kun tulin uskoon silloin vuosia sitten, niin mä ajattelin, että musta tuli pyhimys. Ajatelkaa, kun kaikki synnit lähti kuule kerralla ja tuli niin kevyt olo, ja mä ajattelin silloin, että musta tuli pyhimys, että tämä oli niin mahtava juttu. Mutta kun me elämme tätä elämää, niin ei musta tullutkaan pyhimys, se selveni mulle aika äkkiä. Ja se aiheutti periaatteessa semmoisen määrätynlaisen kriisin. Ja se oli aika kova kriisi. Ja mä muistan sen kesäisen päivän, kun ajoin lietettä, kun oli sikoja. Istuin siinä ja pumppu sekoitti, hain uuden tien postilaatikosta. Ja aukasin sen uuden tien ja luin hetken matkaa. Siellä tuli Raamatun paikka. Unhottaako vaimo rintalapsensa, ja vaikka unhottaisikin, minä en sinua unhota. Katso kätteni hipiää, minä olen sinut piirtänyt. Voi että kun tuntui hyvältä. Jumala puhui sanansa kautta, katso kätteni hipiää, minä olen sinut piirtänyt. Aivan samalla tavalla, ystävä, sinunkin kohdallasi. Jumala on piirtänyt sinut kättensä hipiään. Ja siinä pysytään. Tämä oli semmoinen todella lohduttava sana. Pistän omakohtaista todistusta peliin, kun tässä nyt on kuulma aikaa, niin meillä ei ole kiirettä, kun yleensä monta kertaa on kiire. Meillä tapahtui semmoisia dramaattisia juttuja siinä ulkopuolella perheen, ja yksin olin uskossa, ja vuonna 1977 menin Kalvolan kirkkoon, jätin Maijan siihen töihin vanhainkodille, ja menin sinne penkkiin ja sanoin Jumalalle, että Jumala, miten mun elämäni on näin vaikeeta. Siinä oli ahdistusta ja siinä oli pelkoa ja siinä oli mitä vaan. Ja kun menin ehtoollispöytään siinä, ja silloin oltiin niin kuin koko ajan siinä, niin kirkkoherra sanoi lähtösanoiksi, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Jumalan sana pureutui minun sisimpääni. Pyhä Henki toi sen tänne niin vahvasti, että minulla oli kyyneleet silmissä sen koko loppu Jumalan palveluksen ajan siitä kiitollisuudesta, minkä sain Jumalan sanaa. Ja Jumala vastaa nopeasti rukouksiin. Meillä on kaksi poikaa ja 11 vuotta meni, niin Maija tuli uskoon, Jari tuli uskoon ja Harri tuli uskoon vuoden sisällä. Se Jumalan sana oli se, mikä oli jäänyt tänne. Mulle jäi se toivo. Mutta ei siinä mitään. Meni 45 vuotta. Meidän lapsenlapsi Marko, mikä nykyään on 24. 26, niin ne vuodet männät. 26, niin pari vuotta sitten meidän Harri sanoi
että lähdet tuonne. Vanveilla oli nuorten aikuisten ilta. Ja Marko oli sanonut isälleen, että hän ei voi uskoa, ellei hän näe. He menivät sinne iltaan ja puhui. Ja Marko sanoi, että yhtäkkiä hän näki Jeesuksen. Valtava kirkkaus, kasvoja hän ei nähnyt, mutta valtava kirkkaus. Ja sanoi, että se oli kirkkaampi kuin mikään valo. Jeesuksen ääriviivat. Marko tuli sinä iltana uskoon. Ajatelkaa Jumalan uskollisuus. Jumala sanoi, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut ja sinun perhekuntasi. Niin kuin se tuli Filippin vangin vartijalle. Niin se Jumalan uskollisuus, suurin aihe tänä päivänä rukouspalvelussa minun perheeni, kun ei ole uskossa ja on monenlaista ongelmaa. Mutta meidän ei tarvitse kuin rukoilla. Perhekunta on niin herkkä asia, että sinne täytyy olla erittäin varovainen siitä, miten tuot uskon asiat esille. Meidän täytyy vain muistaa se, että meillä on rukous. Ja Raamattu sanoo, että me olemme Kristuksen tuoksu tälle maailmalle. Meidän pitää olla Kristuksen tuoksu tälle maailmalle. Vaikka me sano sanakaan, niin on muutamia semmoisia tapauksia, mitkä on ihmisiltä tullut sitten, että me voimme tuoksua Kristukselta. Tämä on mahtava asia. Menemme eteenpäin ja otamme tuolta psalmista 1. Täällä sanotaan näin. Autua se mies tai nainen, joka ei vaella jumalattomain neuvossa, eikä astua syntisten teitä, eikä istu, kussa pilkkaajat istuvat, vaan rakastaa Herran lakia, tutkiskelee hänen lakiansa päivät ja yöt. Hän on niin kuin istutettu puu vesiojan tykönä, hän antaa hedelmän ajallaan, ja jonka lehti ei lakastu, ja kaikki mitä hän menestyy. Niin eivät jumalattomat, vaan he ovat kuin akanat, joita tuuli ajaa. Sen tähden eivät jumalattomat kestä tuomiolla, eivätkä syntiset vanhurskasten seurakunnassa. Sillä Herra tuntee vanhurskasten tien, mutta jumalattomain tie hukkuu. Tässä sanotaan näin, että hän on niin kuin istutettu puu vesiojan tykönä, joka antaa hedelmän ajallaan. Siis vesi on Pyhän Hengen merkki. Ja se, että me saisimme olla siinä vesiojan tykönä, että me saisimme, että Pyhä Henki saisi meitä kasvattaa, jonka lehti ei lakastu ja kaikki mitä hän tekee menestyy. On tärkeää se, että me saisimme kasvaa Kristuksen tuntemisessa. Tämä on tärkeä asia. Mutta vain Jumala pystyy meitä kasvattamaan. Itse me emme pysty itseämme kasvattamaan. Sen olen kokenut ja mä uskon, että meistä moni on sen kokenut. Menen tuonne Johanneksen evankeliumiin ja tässä sanotaan näin, Johannes 15. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois sen jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Siis me olemme istutettuna Kristuspuuhun. Ja ilman minua ei voi mitään tapahtua, sanoo Jeesus. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä, niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Siis tämä on tärkeä asia, että me pysymme Kristuksessa. Tämä on niin vahva Jumalan sana, että hän leikkaa ne kuolleet oksat meistä pois.
Ja se on prosessi. Se on prosessi, mikä ei meistä valmiita tule, mutta kun meistä tulisi sellaisia, mitä Jumala voisi käyttää. Minä olen viinipuu, te olette okset, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn. Se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Se kantaa paljon hedelmää ja ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa. Ja hän kuivettuu ja ne kootaan yhteen ja heitetään tuleen ja ne palavat. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte, että saatte sen. Anomisesta meillä oli Iittalassa semmoinen rukouspiiri silloin vuosia sitten. Ja vanha pappila myytiin ensin kunnalle ja sitten se kunta myi sen tämmöiselle, mitä tämä nyt on nämä itämaiset monitahoyrittäjät. Siellä on tätä... Mitä tämä nyt on? New Age-touhua, kaiken maailman hierontaa ja kaikkia. Ja tiedättekö, uskovatkin ihmiset kävi siellä. Ja me mietittiin, että mitä sille voisi tehdä. No ei mitään. Mutta me keksittiin, että rukoillaan. Me käytiin rukoilleen joka viikko, että Jumala pelasta ne. Sinua, että ne tulisi uskoon, ja jos ei ne tule uskoon, niin vie pois ne täältä. Koska tämä häiritsee tätä paikkakuntaa. Meni varmaan vuoden verran, niin heille tuli ero, vaimo lähti ja hetken päästä lähti mies. Ja se myytiin semmoiselle nuorelle parille ja rauha tuli pitäjälle. Siis se, että rukouksella on valtava voima. Että kannattaa rukoilla. Nimittäin vain sillä me teemme niitä vihollisen valtauksia, valtaamme vihollisen alueita. Tämä oli mahtava asia. Sitten se kävi vähän niin kuin Pietari oli vankeudessa ja sitten kun se pääsi pois, niin me ajateltiin vähän samalla lailla kuin ne Pietarin porukat, että se on aave ja mitä tapahtuu ja sitä ei tapahtu. Nimittäin sitä miettii, että miten tämä on mahdollista. Mutta kyllähän meille selvisi se, että uskon rukous voi paljon, kun se on harras. Ja mä oon niin kuin omassa elämässäni, Jumala on kuljettanut mua sellaisia teitä, että mä oon sanonut, että mä oon siirtynyt tälle operatiiviselle osastolle, toiminnan osastolle. Siis me voidaan pitää vaikka minkälaisia raamattutunteja siitä opillisista asioista. Mutta ellei siinä ole elämää, siinä meidän julistuksessamme, niin se on aivan turhaa. Mä pidän sitä aivan turhaa. Kyllä me raamattutuntia ollaan kuunneltu tuhansia kappaleita. Mutta se, että siitä tulisi elämä. Että kun Jumala sanoo sanastaan, että se on elämä. Ja se on todella tärkeä asia, että me omaksumme sen, että se on elämä. Ja se, että Jeesuksen veri riittää. Sinä, joka olet monenlaisissa ryöpytyksissä tällä hetkellä, niin muista, kun ne joutui sinne tuliseen pätsiin, ne kolme veljeä siellä Danielin kirjassa, niin siinä sanotaan, että siellä oli neljäs henkilö, se oli ihmisen pojan näköinen. Se oli Jeesus siellä tulisessa pätsissä. Niin Jeesus on meidän kanssamme, oli ne tulinen pätsi sitten, kuinka kuuma tahansa. Mä kuuntelin eilen, tai Maijan kanssa katseltiin Majatalo-iltaa, Mikko Matikainen puhui tosi syvällistä tekstiä sitä hänen kärsimyksistään, ja ne oli todella valtavat. Mutta hebrealaiskirjeessä sanotaan, tämä on se liitto, jonka minä näiden päivien jälkeen teen heidän kanssaan, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sydämiinsä ja kirjoitan heidän mieleensä. Ja heidän syntejänsä ja laittomuuksiansa en minä enää muista.
Mutta missä nämä ovat anteeksi annetut, siinä ei uhria synnin edestä enää tarvita. Ja tämä on mahtava, heidän syntejänsä ja laittomuuksiansa minä en enää muista. Ne on meren syvyyteen heitetty. Ja toiset ihmiset, jotenkin ne kantaa siellä niitä menneisyyden syntejä, vaikka ne ovat anteeksi annetut. Mä oon monelle sanonut, unhottaen sen, mikä on takanapäin. Se on erittäin tärkeä asia, koska ne ovat anteeksi annetut. Ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Sitä kohti, mikä on edessäpäin. Koska meillä siis, veljet ja sisaret, on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään, jonka pääsyn hän on vihkinyt meille uudeksi ja eläväksi tieksi, joka käy esilipun, se on hänen lihansa kautta. Ja koska meillä on suuri pappi, Jumalan huoneen haltija, niin käykäämme esiin totisella sydämellä, täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Pysykäämme järkähtämättömänä toivon tunnustuksessa, sillä hän, joka antoi lupauksen, on uskollinen. Ja valvokaamme toinen toistamme rohkaisuksi toisillemme rakkauteen ja hyvin tekoihin. Älkää jättäkö omaa seurakuntakokoustamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehoittakaamme toisiamme sitä enemmän, kuta enemmän näette tuon päivän tulevan. Tämä on tärkeä asia. Seurakunta koostuu 2-3 ihmisestäkin, missä 2 tai 3 kokoontuu. Ja tämä on tärkeä asia, että me emme jätä seurakuntakokoustamme. Se voi olla pieni kotikokous tai mikä tahansa. Mutta tänä päivänä me ollaan sen suuren ongelman ajassa tai ongelman edessä, että kun sanotaan, että mene seurakuntaan, mutta nyt täytyy sanoa, että mene sellaiseen seurakuntaan, missä Jumalan sana on auktoriteetti. Ettei me mennä semmoiseen seurakuntaan, missä tehdään ruumiita. Tämä on vakava asia. Mutta silloin kun me elämme Jumalan ihmeissä, mä otan uskossa elämän aikana muutamia sellaisia kokenut. Ja yksi on se semmoinen Jumalan pyhyyden tunteminen. Me on vedetty muutamia Israelin matkoja. Mentiin sinne Kukonlaulun kirkkoon, mikä oli se Kaifaan palatsin vankityrmä. Niin siellä on semmoinen turistikohde ja siellä on Salmi 88. Se on yli 100 kielellä. Meitä oli 30 ihmistä siellä, ei ollut mitään muuta ryhmää kuin meidän ryhmä. Mä luin sen Salmin 88 ja meidän piti laulaa käy yrttitarhassa polku. Mutta tiedättekö, Jumalan pyhyys laskeutui sinne. Mä en ole sitä koskaan kokenut ennen enkä sen jälkeen eikä kukaan muu. Millä kielellä luit? Kerralla tuli. Millä kielellä luit? Joo, se oli suomen kielellä ihan. Niin tavallaan Jumalan pyhyys tuli sinne niin suurella voimalla, ja sitä ei voi, ei ole sanoja. Ei ole sanoja, vaan kaikki hiljeni, ja se virsi jäi laulamatta. Ei pystynyt laulaa. Jumalan pyhyys oli läsnä. En tiedä, mitä varten Jumala ehkä se halusi näiden lopun aikoihin liittyen näyttää meille, mikä on hänen pyhyytensä, kun nyt on monenlaisia savukoneita, värivaloja ja sitä ja tätä, niin tehdään tunnelmaa. Me luodaan sielullista tunnelmaa. Mutta silloin, kun Jumala laskee sen pyhyytensä, niin jos Jumala laskisi pyhyytensä tuommoiseen tilanteeseen, missä oli savukoneet ja kaikki valtavan ylistysmusiikki kovalla, niin se hiljenisi koko homma. Minä olen aivan varma. Se oli valtava ja se kesti aika kauan aikaa. Se ei ollut mikään semmoinen hetkellinen juttu. Wotman ei on kirjoittanut sielun piilevät voimat. Mä sanoin, että siis kirja pitäisi lukea 3 kertaa. Nimittäin ihmisellä on niitä sielun voimia. Ja silloin kun luterilaisiinkin kirkkoihin tuotiin nämä tangomessut, niin ihmiset liikuttu, kun ne luki tai laulovat satumaata siellä.
ja sitten oli ehtoollinen. Kato, se liikuttaa meitä monta kertaa musiikki. Mutta silloin kun Jumalan todellinen pyhyys koskettaa meitä, niin se oli jotain sellaista, mutta en ole koskaan kokenut, enkä varmaan tule kokemaankaan. Mutta Jumala halusi näyttää, niin kuin hän sanassaan sanoo, minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä mieli. Tämä on tärkeä asia. Siis älkää jättäkö omaa seurakuntakokoustamme. Niin kuin muutamien on tapana. Tänä päivänä ihmiset on jäänyt aika paljon pois, kun ne kattelee sohvalta, mutta ihminen ei voi kokea sohvalla sitä Pyhän Hengen läsnäoloa, mikä on monta kertaa seurakunnissa ja meidän kokoontumisessa. Se on tärkeä asia. Mutta Jumalan ihmeet itse kunkin meidän kohdalla on joskus niin ihmeellisiä, että niitä niin kuin miettii, että miten tämä on mahdollista, että Jumala tuli tähän tilanteeseen. Mutta hän on luvannut meistä huolen pitää. Ja se on aina maailman loppuun asti, jos täällä kuinka kauan nyt eletään. Mutta Jeesuksen tulo on lähellä. Se ei ole kaukana tänä päivänä enää. Sitten, kuinka kauan on mennyt? Vielä voi mennä. Mä sen takia aina kysyn, kun mä opin tuosta, kun saarnamies lähti tuonne Itä-Suomeen Savon perukoille ja se ensimmäinen tilaisuus se oli kotiseurat. Se oli tunnin puhunut ja sitten se kysyi, että hänellä olisi vielä asiaa, että isäntä nousi ylös ja sanoi, että sano kaikki mitä sulla on sanottavaa, oot viimeistä kertaa tällä paikkakunnalla. Niin se oli aika kolkko juttu. Mutta se on semmoinen asia, että ei se puheen pituus, mutta se sisältö. Mutta mä otan yhden asian vielä, mikä tapahtui meille. Ja tätä nyt ei voi puhua kuin tämmöisessä pienessä luotettavassa piirissä, koska mä kerron sen ja kysyn, että kuinka uskottavalta tämä tuntui, vaikka tämä on aivan tosi. Me oli Nivalassa, meni huoltoasema, me tehdään noita polttoainejakeluasemia ja sitten siitä on muutama vuosi aikaa, niin oli ensin kovat vesisateet ja mä olin tilannut sinne 20 tonnia noita pihakiviä ja ne kastui ne kivet läpi ympäri. Ja se työmaa jouduttiin pistämään hetkeksi aikaa toppiin, kun oli 36 astetta pakkasta Nivalassa ja ne kivet jäätyi. Ja sitten meillä oli viikko aikaa, että se huoltoasema valmistuu. Ja meidän nuorempi poika sanoi, että miksi et ottanut halliin. No mitä se 350 kilometrin päässä on kivet hallissa, niin ei se paljon ole auta. Ja sitten kun se tilanne oli tosi tukala, niin me Maijan kanssa keksittiin, että rukoillaan. Ei meillä mitään muuta mahdollista. Me rukoiltiin Jumala sulata ne kivet. Ja kun ne meni sinne sitten maanantaina ja tiistaina alkoivat tekemään sitä kiveystä, niin Jumala oli sulattanut sen 20 tonnia kiviä niin, että sen verran, että sen kiven sai ottaa siitä, että ei ne mitenkään kuivunut olla, kun ei tarvinnut, vaan se kivet oli sulatettu. 20 tonnia kiviä, Jumala sulatti sen. Kerran yhdelle kaverille kerroin, että paistoko aurinko. Mä sanoin, että ei auta. Viikon täytyisi olla 20 asteen lämmössä, että semmoinen kivimäärä sulasi. Mutta Jumala sulatti ne kivet. Meillä on Jumalan kanssa määrätyssä asioissa diili. Ja Jumala näki hyväksi toimia näin. Ja sitten, kun me puhutaan rukouksesta, niin mä TV7:ltä kuuntelin 3 raamattotuntia rukouksesta. Ja mä ajattelin, jos tämä rukous on näin monimutkaista, niin en kukaan rupea rukoilleen tollain. Sitten tuli niin monimutkainen. Mutta tämä oli niin yksinkertainen
Mutta Raamattu sanoo, tuokaa kaikki asiat minulle tiettäväksi. Se on siinä. Se ei meillä ole mitään muuta mahdollisuutta. Ja sitten se, että kun sanotaan, että sinun pitää uskoa. No ei me Maijan kanssa uskottu sitä, että se Jumala sulattaa ne kivet. Ei todellakaan. Tai vai uskoiko sä? No tietysti. Niin tota, joo. Mutta näin siinä kävi. Ja saatiin kiveys tehtyä. Meillä on suuri Jumala, mutta jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Me saadaan se, minkä Jumala hyväksi näkee. Ei me saada sitä, mitä me halutaan, mutta sen, mitä Jumala hyväksi näkee. Rukoillaan. Herra, me kiitämme ja ylistämme Jumala sinun armoasi meitä kohtaan. Jeesus, sinä näet jokaisen meissä tässä salissa. Sinä olet luvannut parantaa, sinä olet luvannut täyttää pyhällä hengellä. Ja sinä olet luvannut pitää meistä huolen loppuun asti. Kosketa Jeesus parantavalla kädelläsi, jos on sairauksia. Jos joku kaipaa pyhän hengen täyteyttä, niin Jeesus, kosketa pyhän hengen voimalla. Siunaa tätä toimintaa, mikä täällä on kerran viikossa. Anna armosi todella toimia niin, että tämä on siunattu hetki jokaisena viikkona. Siunaa vastuunkantajat, siunaa kaikki. Vielä mahtuu ihmisiä tänne. Lisää tätä joukkoa. Jeesuksen nimessä. Aamen.